Tosi mielenkiintoisia ajatuksia kuultiin tässä ja noitahan me ollaan niinku sivuttu ehkä ei niin tieteellisesti ja analyyttisesti pohtien kuin tässä. Ja tuossa joku heitti, että motivaation ylläpitää muutos. Ja mä justi tuossa ajattelin, että meillä oli semmoinen 5 kuukautta, jolloin meillä oli niin kuin normaalia olotilaa. Se oli tuosta lomien jälkeen siihen, kunnes hallitus sitten päätti nämä sote-alueet perustaa. Ja siitä alkaa niin kuin taas uusi organisaation miettiminen. Eli me ollaan jatkuvassa muutoksessa. Ja niin on nämä meidän toimitilat ja meidän toimintatavatkin. Ja tässä me ollaan kuultu sitä, että mehän niin kuin muotoillaan tämä toimitila sen mukaan, kun me työskennellään, palvellaan asiakkaita ja asiakkaitakaan ei enää palvella sillä tavalla, että ne tulisi meidän tykö, vaan ne ottaa meihin yhteyttä sähköisesti tai me olemme heihin yhteydessä tai puhelimitse. Ja me ollaan tosiaan siirrytty tuossa kesäkuussa, musta käytännössä sit lomien jälkeen elokuussa tähän uusiin toimitiloihin ja meillä on käytännön kokemus sitten ihan näistä, mitenkä on. Ja tuosta nyt on moni sanonut, että se työskentelytilahan muotoutuu sen mukaan, mitä se ympäristö on. Ja tässä on nyt 50-60-luvun kirjoituspöytää, että siinä on vähän vanhempaakin kynää ja tällaista, jolloin oli silloin niin kuin pakko istua huoneessa ja kaikki niin sanotut sorvin työkalut täytyy olla siinä ulottuvilla ja siinä on semmoinen laskukonekin tuossa kirjoituskoneen vieressä, jota mä en osaisi käyttää, en ole koskaan nähnytkään, mutta niillä silloin tehtiin näitä laskelmia ja hyvin onnistui. Jolloin sitten jokaisella oli oma huone ja tällainen pitkä käytävä ja siinä sitten oli yhteisöllisyyttä ja ihan kivaa sekin oli, siinä kyllä sekin. Ja sitten pikkuhiljaa saatiin tietokoneet, eikä nekään nyt ollut ihan kannettavia eikä siirrettäviä aluksi, mutta noillahan me sitten tehtiin niitä laskelmia ja oli lerppua ja korppua ja kaikkea. Ja nyt kun joku tuo CD-levyn, niin ei kenellä ole edes sellaista asemaa, joka saisi CD-levyn. Oli tässä yksi viime viikolla meillä ihan käytännön ongelma, että niin nopeasti muuttuu tämä tapa työskennellä, että ei itsekään huomata, että toihan oli ihan modernia joku aika sitten, nyt meillä on enää siihen niin kuin mitään. Ja sitten, jos mä saisin sanoa, että tämä olisi ennen, mutta tämä on nyt tänä kesänä otettu kuva yhden loppuprojektin dokumentti. Ja tuosta itse asiassa puuttuu 2 kansiota vielä, se on maaseutuprojekti, mä voin sanoa meiltä. Että ei me nyt ihan paperittomaan olla vielä siirrytty. Ja tämä on yksi haaste itse asiassa näissä toimitiloissa, koska ne nyt se on hyvä, että on näitä konsepteja, mä kannatan toimitilakonsepteja, mutta nyt todellisuus ei ihan vastaa sitä konseptia, eli konsepti on mennyt vähän edellä ja silti me joudutaan vielä työskentelemään näiden papereiden kanssa ja meidän pöytätila ei nyt sitten niin käytännössä riitä, sitten meillä on apupöytiä ja sitten meillä on lattia. Siis nämä otetaan nyt käyttöön, kun joudutaan levittämään, että tämä on tällainen välivaihe ja siksi niin täytyisi mahdollisimman nopeasti päästä siihen sähköiseen ihan oikeasti, että kaikki dokumentit ja tällaiset saataisiin siis arkistoitua. Ja kyllä me nyt mennään siihen, mutta kyllä siihen joku vuosi menee, koska näähän pitää pitkään säilyttää ja maksatuksiakin on monta vuotta ja aina täytyy palata näihin, niin joudutaan niin kuin vähän olemaan tässä välivaiheessa, mutta toki kohti parempaa. Niin kuin nythän mahtuu sitten kaikki ne ensimmäisen kirjoituspöydän rensselit tähän, plus se, että tässä on sitten telkkari ja radio ja videot ja vaikka mitä, niin eihän me enää tarvita sitä työskentelypistettä sillä lailla tai työhuonetta, joku piste täytyy olla. Mutta mihin me nyt sitten ollaan menossa? Tuossa meille tietohallinto kertoo, että saa käyttää niin kuin talon sähköisiä järjestelmiä omilla koneilla ihan mistä vain. Eli periaatteessa ei tarvita enää työnantajan koneitakaan. Tarvitaanko enää pian huoneitakaan? Osassa ei tarvita. Niin tämä on se tulevaisuus, joka nyt sitten muodostuu, ja sitten ne kuultiin tuossa aluksi Senaatin filmissä, kuinka nämä nuoret on tottunut työskentelemään ryhmässä, niin tämähän se varmaan on, joka on nyt tällä hetkellä, mutta sieltä tulee sitten vielä jotain
Nämä on nyt sitten Pohjanmaan elyn uudet tilat meillä on sillä lailla tosiaan, että esimies on läsnä, kellään ei ole omaa huonetta, että ihan sama kuin siellä Martelalla, että siellä hallintopäällikkö ja kaikki muutkin istuu ihan samassa tilassa. Ja se kokemus nyt, kun meillä on ollut, niin kyllä se vuorovaikutus paranee ihan ihmeesti siinä, kun ollaan samassa. Ja sähköiset palvelut kun on, niin kaikki toimii. Tuossa on kuva siitä, miten me ollaan Lynkin kautta yhteydessä. Joku tosi sitten on videoneuvottelut, jotka on nyt lisääntynyt ihan hirveästi. Ja meillähän oli sitten työryhmä, joka henkilöstön kanssa kävi läpi näitä, että mitä odotuksia on. Ja meillähän on semmoisen joukon maastossa, että täytyy olla sitten omia tiloja niiden maastovarusteille ja puhdistustiloja. Ja noi särmien korkeudet, niistäkin keskusteltiin. Oma mielipide, että nämäkin, jotka tässä meillä on, niin ne on liian korkeita. Pitäisi olla mun mielestä, tämä mun kokemus nyt sellainen, että näkisi ainakin pikkusen päälläkin, että ketä siellä istuu. Nyt kumminkin, kun istutaan vähän tuolla särmien takana, niin eristäydytään vähän liikaa. Mutta se on tietenkin käyttäjästä kiinni, että mikä on, mutta muuten tilat on toimivat ja viihtyisät ja henkilöstö on viihtynyt. Ja se vuorovaikutus tosiaan on ollut selvästikin parempi. No sitten ei muutu vaan nämä sähköiset työkaluvälineet, vaan myöskin, että samassa tilassa on monta organisaatiota yhtä aikaa. Ja miten luoda sitten se yhteisöllisyys semmoisessa tilassa, jossa on esimerkiksi 5 eri organisaatiota. Meidän tapauksessa on elyn ihmisiä ja sitten on tällainen palvelukeha, joka osaa elyä, mutta joka johdetaan sitten eri tavalla. Ja sitten on Tekesin palvelut siinä ja sitten on Finnvera ja Viexpo ja 2 Finnvera ja Viexpo vielä ihan juridisesti eri organisaatioita. Tämä on niin kuin se uusi haaste, jota te toivon mukaan sitten myöskin tutkitte tässä työtyytyväisyysyhteisössä, että mitenkä johdetaan semmoinen niin kuin yhteisö, jossa tosiaan ei ole niin kuin sitä käskytyssuhdetta, vaan että luodaan se hyvä henki siihen silti, vaikka vähän eri päämäärät on sitten eri ihmisillä, eri ryhmillä. Että tämä on meillä, ja tämä on nyt se konsepti, jota on lanseerattu koko maahan niin kuin TEMin puolelta, tällainen Team Finland. Eli yrityksiä koitetaan palvella tässä tapauksessa niin yhdessä pisteessä. Ja tällainen Team Finland-talohan on nyt rakentumassa, tai fyysistä taloa ei rakenneta, mutta Ruoholahteenhan nousee tällainen yhteistila. Ja me ollaan oltu täällä nyt vähän ennen, niin kuin Vaasassa yleensä nyt vähän ollaan, että meni nyt vähän näin. Joo, ja tämäkin on kyllä toiminut tosi kivasti. Ja sitten on tästä meillähän tosiaan oli ammatti-ihmiset, joka suunnitteli ja sitten senaatti oli mukana suunnittelemassa. Ja tämä on nyt sitten nimeltään Working Cafe. Ja me vähän naureskeltiin sille nimelle, mutta kyllä se on osoittautunut ihan oikeasti niin kuin työskentelykahvilaksi. Siellä viihdytään erityisen hyvin ja toivottavasti vuorovaikutus on hyvä, mutta se suurin muutos meidän työyhteisössä oli siitä, että meillä oli aikaisemmin 7 erilaista kahvihuonetta, siis erillään olevaa, me oltiin 3. kerroksessa ja eri rakennuksissa, niin näistä kahvittelutiloista on muodostunut tietenkin sosiaalisia kokonaisuuksia, eikä ihmiset kohdannut juurikaan muuta kuin virallisissa kokouksissa jossakin tällaisissa. Nyt me kaikki ollaan täällä ja istutaan ja kahvitellaan ja jutellaan ja se toimii kyllä hyvin. Että onko itse asiassa pian niin, että työnantaja tulevaisuudessa tulee vaan niin kuin tarjoamaan tällaisen working cafe-tilan. Saa tulla omalla koneella sit sinne ja tekemään töitä ja tapaamaan ihmisiä, mutta tämä on se yhteisö. Koska kotona sitten voi tehdä ne loppuhommat, jotka ei tuolla tee. Vai minne päin me ollaan menossa. Mutta tämä on kyllä ihan kaikkien mielestä, ja joku mainitsi sen kahvinkeittimen. Me panostettiin nimenomaan siihen, että se on tarpeeksi suuri eikä kenenkään tarvitse jonottaa. Ja vielä saatiin hyvä järjestys, ettei kenenkään tarvitse keittää niitä kahveja sitten. Näistä pienistä asioista se viihtyisyys kumminkin niin kuin muodostuu. No sitten on se työhyvinvointi ja terveellisyys ja viihtyvyys, nämähän kulkee käsi kädessä ja nyt on standardina nämä nostettavat ja laskettavat työtasot ja niitä käytetään ja ne on kaikilla meillä.
Ja tässä meillä on sitten vielä tällaiset seisomapallot tai tasot, joita sitten siinä pikkusen niin tulee sitä lihasliikettä ja veri kiertää jaloissa. Ja ihan oma kokemuskin on, että on kiva välillä seistä ja työskennellä ja sitten välillä istua ja vähän vaihdella sitä pöydän korkeutta. Eli se ergonomia ja ilmastointi on tärkeää ja sekin on nyt saatu toimimaan. Siinä oli vähän säätöjä täällä, muuten täällä meni hyvin, mutta ilmastoinnin suhteen oli vähän pientä säätöä, joka ei sinänsä ole mikään uusi asia. Siisteys, akustiikka on hyvä. Meillä on siellä semmoiset hyvät terveelliset kokolattiamatot, jotka sitten akustisesti pehmentää, mutta eivät pölise. Ja sitten on vetäytymistiloja, joku sanoi, että sitten on vetäytymistiloja, johon voi mennä sit lyhyeksi aikaa, tietenkin puhelinkeskustelun ajaksi, mutta jos haluaa jonkun projektin esimerkiksi 2-3 päivää niin kun keskittyä siihen, niin sitten saa semmoisen pienen huoneen varata sinne. Sinne ei saa muuttaa, sinne saa vain mennä ja tulla pois sitten, että sitä ei ole. Ja sitten koitettu pitää tasot aika puhtaina ja siisteinä ja ei sillä lailla, että ruvetaan nyt niitä reviirejä merkkaamaan kovasti niillä omilla niin kuin sitten tauluilla ja kaikenmoisilla semmoista. No kyllä yhteiset pelisäännöt oli sitten se työskentelytapa, mikä hyvänsä huoneet tai sitten avokonttori, niin pitää olla pelisäännöt. Ja ne pelisäännöt on vähän eri tällaisessa monitoimitilassa, kun ne kun on omat huoneet, jossa voi olla. Ja kyllä me tähän aika paljon aikaa käytettiin kanssa, niitä hiottiin. Pohja saatiin jostakin muualta ja sitten käytiin näitä läpi. Ja nyt puolen vuoden jälkeen, kun me ollaan oltu, niin meillä oli tuossa viime viikolla vielä läpikäynti, yhteinen sessio tuossa Working Cafeessa, jossa käytiin vielä tätä, koska kyllä on asioita, joita täytyy sitten vähän huomautella, että ehkä ei käytä niin kovaa ääntä, kun puhuu puhelimessa, tai tosiaan tällaisia, että putsaa kenkänsä hyvin, kun nyt on kuraset säät, ettei sitä vetänyt liikaa sinne. Ja tuossa puhuit sitten, että minkälainen se kanssakäyminen, niin me kyllä sovittiin niin, että ihan tonne on kirjoitettukin, että tervehditään kaikkia. Vaikka se on niin itsestään selvää, niin se pitää kumminkin niin kuin sanoa, että tervehtikää, koska siihen tuli paljon uusia ihmisiä samaan tilaan. Tervehditään ja esittäytykää ja jutelkaa, että tavallaan on oikeus avata keskustelu. Kun meiltä suomalaisilta puuttuu se how do you do, ja se on iso puute. Se saisi kyllä olla meillä, koska vaikka ei sillä nyt tarkoiteta mitään, mutta siitä on helppo avata se keskustelu, ja vähän enemmän tällaista how do you do:ta saisi olla. Ja muuten siinä, joo, no se siisti konttori tosiaan, se on ihan niin kuin hygieniasyistä, että sitten siivooja saa pyyhittyä pöydät ja näin poispäin. Ja tämä on sitten elyjen valtakunnallinen toimitilakonsepti, joka on elyissä viety läpi, tietenkin modifioinnin sitten kunkin elyn mukaan. Eli asiakkaitahan siinä on ajateltu ja turvallisuutta ja kustannustehokkuutta, että kyllähän me säästettiin pitkä penni siitä edellisestä 1000 neliötä, joka me puristettiin pois tällä ratkaisulla. Ja nyt tällä kokemuksella niin turhia neliöitähän ne oli, että hyvin pärjätään ilman niitä, että ei ne neliöt tee onnelliseksi. Se on se työyhteisö ja se kokonaistyytyväisyys ja siisteys, se sen tekee. Ja itse asiassa tullaan vähän lähemmäksi, niin voidaan tulla vähän onnellisemmaksikin. Ja meillä on siis 3 vyöhykettä, näette sitten myöhemmin, jotta haluatte tulla katsoa. Eli on tämä julkinen vyöhyke, johon asiakkaat pääsee sisään, jossa meidän infosit ottaa vastaan ja kysyy, ketä haluaa. Ja siinä meillä on kokoushuoneita, johon voi mennä. Sitten on puolijulkinen, joka sitten niin sanottua asiakasta viedään saattaa ja sitten kokoonnutaan. Ja sitten meillä on se backstage, joka ei pääse ollenkaan edes erikoislipulla, vain työntekijät pääsee sinne. Henkilöstön omat tilat. Eli tämä on hyvin toiminut. Ja tässä on sitten kuvia vähän meidän avoimet ovet päivästä. Meillä oli tuossa joku aika sitten avoimet ovet, joka yllätti suosiolla, että meillä oli, oliko meillä 400 leipää tehtynä ja ne kaikki syötiin. En tiedä, kyllä talonväkikin varmaan söi niitä vähän, mutta se osoitti, että niitä oli 300, jotka tuli tutustumaan tiloihin.
ja meillä oli sitten yhteiset luennot siinä, että mikä on se toiminta. Että tällainen. Ja sitten meillä oli pieni videon pätkäkin tässä ennen näitä kysymyksiä. Moi. Moi. Aloitetaanko? Aloitetaan. Moikka Aura. Moikka, moi. Kertoisitko, millaista työskentely monitilaympäristössä sinulle on? No mä oon kyllä viihtynyt ihan äärimmäisen hyvin, että reilu vuosi näissä tiloissa, niin en kyllä haluaisi palata enää takaisin. Ehkä täällä jotenkin tää avaruus ja värit ja tilojen semmoinen laittaminen, että syntyy niitä kohtaamisia kollegoiden kanssa ihan eri tapaan kuin ennen. Ja asiakkailta saatu tosi positiivista palautetta. Kyllä tässä oikeastaan asiakkaiden toiveita kuultiin ja sitten haluttiin rakentaa semmoinen tila, joka vastaa verkkopalvelutoiveisiin, asiointitoiveisiin, silti tämmöiset henkilökohtaiset haastattelut, keskustelut. Eli tämmöinen niin kuin monitoimitila, joka palvelisi asiakasta hyvin niin kuin monessa asiasta. Sieltä kai se on ehkä lähti liikkeelle. Ja eikö niin, että tämä monityötilakonsepti mahdollistaa paremmat vuokrasopimukset ja sitä kautta säästöjä? Kyllä, juuri näin, koska näinä aikoina, kun valtio on muutenkin kuralla, niin mehän haetaan säästöä joka suunnasta. Ja nyt kun meillä on 8 toimipaikkaa tällä Uudellamaalla siirretty tähän uuteen konseptiin, niin se tuottaa meille joku 800 000 vajaan säästöt vuositasolla ihan puhdasta niin kuin kassaa. Palveluhuoneet on tarkoitettu asiantuntijan ja asiakkaan tapaamiselle. Tarvittaessa löytyy myös huone enemmän tilaa vaativille tapaamisille tai esimerkiksi videoneuvotteluille. Tämä tila on varattu hiljaiseen ja keskittymistä vaativaan työntekoon ja mahdollinen asiakaspalvelu suoritetaan verkossa. Puhelimen käyttö on täällä kielletty. Tässä tilassa voidaan suorittaa erityistä keskittymistä vaativat tehtävät. Moi Antti. Moi. Millainen keissi sulla on siinä nyt käsittelyssä? Tällä hetkellä tarkastan henkilön työtarjouksen vastausta ja katsotaan, että tarvitsi siihen sit ottaa enempää selvitystä. Okei, no miten tämä tila sua palvelee? Tämä hiljainen tila just tällaisissa tilanteissa, missä ei tarvitse soittaa asiakkaalle, niin tämä palvelee tosi hyvin. Onko tämä nyt kaikkein rauhallisin paikka, mikä täällä on? Meillä on vielä noita vetäytymishuoneita tuolta. Niin, tulkaa mä näytän. Eli tämä on siis paikka, mihin voi tulla tekemään yksin rauhassa töitä. Joo, täällä voi tehdä rauhassa. Tämä on oikeastaan rauhallisin paikka. Tai sitten tänne voi tulla työkaverin kanssa tekemään, jos tarvii esimerkiksi joku yksi tietty tapaus selvittää nopeasti, niin tänne on hyvä tulla silloin. Mitä muita hyötyjä olette uudistuksesta saaneet? No se, että eri asiantuntijat toimii yhdessä vierekkäin, lähekkäin. Vanhassa koppikonttorissa oltiin kaukana toisistaan ja sitten viestittiin mitä milläkin tavalla. Nyt sä voit huikata toiselle, sä voit mennä heti sopiin asioista toisen kanssa. Eli kyllä meillä tämmöinen tiedonkulku, asioiden käsittely, yhdessä tekeminen, niin kaikki on aivan selkeästi parantunut. Muutos on suuri. Siellä oltiin ovien lukittuja ovien takana, ei nähnyt ketään, ei tiennyt mitä toiset tekee, ei tiennyt kenen luokse voi mennä kolkuttelemaan oven taakse, jos on jotain asiaa. Ja täällä niin kun jo asiakaspalveluhuoneessa näkee sen, että onko joku puhelimessa, onko sillä asiakkaita, ei mene turhaan sit kolkuttelemaan. Ja sitten just se, että tapaa ihmisiä, tapaa työkavereita sitten paljon enemmän. Musta tuntui silloin, kun me muutettiin tänne, että mä oon saanut paljon uusia ihania työkavereita. Yhteistyöalueella voidaan työstää asiakastilanteita usean asiantuntijan kanssa ja käydä puhelinkeskusteluja asiakkaan kanssa. Moi Riina. Moikka. Mitäs sulla on työn alla nyt? Eli mä valmistelen palkkatukipäätöstä eräälle asiakkaalle. Eli hyviä uutisia. Okei. Miten tämä uusi tila on palvellut sua? Tosi hyvin, että tykkään siitä, että on selkeät tilat ja puhdasta ja paljon tai hyvä valaistus ja pystyn vaihtelemaan työpistettä. Työkahvila on syömisen ja virkistäytymisen lisäksi myös tärkeä kohtauspaikka asiantuntijoille.
Keskusteluissa henkilöstön kanssa selvisi, että ennen muutosta heitä huolestuttivat monet asiat. Tietysti siinä jokunen päivä meni siihen, että sai vähän niin kuin otteen uudesta työympäristöstä, mutta kyllä siinä sitten niin kuin jotenkin löysi sen tavan toimia kuitenkin suhteellisen helposti. Voi vaihdella sitä työpistettä myös sitten sen mukaan, että mitkä on työtehtävät. Mutta sitten myös se, että nyt meillä on mahdollisuus asiakasmäärien noustessa, niin mahdollisuus ottaa nopeammin yhteyttä, joka tietenkin taas totta kai asiakkaat pitää siitä, että jonot on lyhyempiä ja saadaan paremmin yhteyttä. Kyllä mä niin kuin vaan kehottaisin siihen open mind-tyyliä, unohtaa ne vanhat ennakkopelot avokonttorista ja sen kauheuksista, kun tää on todella kaukana semmosesta. Joo, kiitoksia Kai mielenkiintoista puheenvuorosta. Tullut valtavasti kysymyksiä, kiitos siitä. Yritetään tässä aikataulupuutteessa ottaa käsittelyyn muutamia ja sitten ehkä palata tuossa myöhemmin ohjelman vaiheessa sitten joihinkin. Ensinnäkin, millaisia huolia teillä henkilöstökeskuudessa liittyy tähän monitilaratkaisuun siirtymiseen ja miten niitä on taklattu? Onko huolet olleet aiheellisia? Miten sinä näet tämän asian? No, nyt tulee mieleen lähinnä rauhattomuus, hälinä, se oli yksi. Ehkä myöskin sitten tämä, että onko siellä paljon pölyä, kun ollaan niin paljon samassa tilassa. No siihen hälinään me nyt sitten koitettiin näillä käyttäytymisohjeilla yhdessä, että koitetaan puhua matalasti ja niin kuin tuossa filmissäkin oli sitten jossakin paikassa vähän vähemmän. Ja sitten kiinnitettiin huomiota sen siivouksen laatuun ja kuinka usein siellä imuroidaan. Niin just. Se on toiminut. Onko tuntunut siltä, että se on ollut toimiva nyt, että ollaanko tähän oltu tyytyväisiä? Kyllä, joo. Ei ole ollut sitten sen jälkeen mitään. Joo. Teillä on ilmeisesti kuitenkin nimettyjä työpisteitä. Meillä on nimetyt työpisteet. Joo, kerro vähän, minkä takia tällaiseen ratkaisuun päädyttiin. Eikö olisi enemmän ollut mahdollisuutta tehdä vielä, puhuit, että on toisaalta tämmöisiä erilaisia tilan vyöhykkeitä, missä on erilaiset säännöt, niin miten nämä kaksi asiaa sopii? Se jotenkin kyllä sit siinä meidän keskustelussa tuntui luontevalta, että aika paljon on semmoisia, jotka on aika lailla niin kuin tässä toimistotyössä. Et me vähän kyllä mietittiin sitä, että olisiko jotain tiimejä, esimerkiksi tarkastustiimeille ollut tällaisia, mutta nyt me kyllä mentiin tällä mallilla, että katsotaan sitten tulevaisuudessa, jos tehdään muutoksia. Ja mielellään sitten kuulisin niitä kokemuksia niistä toimistoista, jos on tällainen niin kuin paikka vapaa, että kuinka vapaa se on sitten käytännössä. Niin just. Mikä merkitys sinun mielestäsi sitten sillä on, että tämmöiset tilan pelisäännöt, mistä kerrot, että teillä semmoiset on ollut tärkeässä roolissa, niin että nämä ovat niin kuin kaikille samat tällaiset pelisäännöt, siis myös mukaan lukien johdolla ja esimiehille, että kaikki menee saman mallin mukaisesti tilossa? No, onhan se nyt ihan semmoinen ihan lasten tarasta lähtien, että jos on kaikilla pelisäännöt on samat ja kaikki noudattaa sitä, niin silloin ei siellä tule mitään semmoisia kärhämiä eikä nokittelua. Niin just. No, tämä oli mielenkiintoinen konsepti, mistä teillä on 6 eri organisaatiota saman työyhteisön niin kun, sisällä tekee yhteistyötä. Niin tästä herää tietysti sellainen kysymys, mihin paljon törmätään, on tämmöinen tiedon luottamuksellisuus ja salassapito. Niin miten tällaisessa, niin kuin esimerkiksi avoimissa tiloissa, mitä teillä on, niin miten tällaisesta huolehditaan? Joo, no ensinnäkin tiedothan on tällä hetkellä niin kuin tuolla verkossa ja tietosuojat on sillä tavalla, että mahdollisimman vähän niitä papereita on. Ja on kiinnitetty huomiota, että ne paperit, jotka on, niin ne pitää sitten laittaa lukollisiin kaappeihin. Ja kyllä mä uskon, että me ollaan kaikki niin luotettuja ja me ollaan salassapitovelvollisuuden alaisia, niin mä luulen, että sitä nyt ei kannata liikaa korostaa. Sen taakse ehkä voi joskus joku kömpiä ja sanoa, että meillä on tällaisia, että me tarvitaan näitä omia koppeja, mutta ei todellisuudessa. Niin just, okei. Meillä on loistava mahdollisuus päästä tutustumaan teidän tiloihin ja jalkautua sinne sitten aamupäivän päätteeksi. No. Ja varmasti uteliaina siihen osallistutaan. Kiitetään tässä vaiheessa, annetaan isot aplodit puheenvuorosta. Joo, kiitos.